Jep, Monkey Islandin bändipodcasti pärähtää jälleen studiosta ja meillä on muutama herra saatu piinapenkkiin. Tervetuloa. Kiitos. Jes, eli Dilemma, aivan mahtavaa Suomi-räppäytystä, niin heittäpä kundit esittely siitä, ketä meillä sohvalla istuu. No tässä istuu Dilemma, tää on Dilemman ääni, mikä tässä nyt pölpöttää ja sit mulla on tänään, normaalisti mulla on mun oman avopuoliso mun DJ:nä, sen kanssa me ollaan rundattu tässä ympäri Suomea, mutta tänään meillä on tullut kuukausi siitä uusi husky perheeseen, meillä on nyt 2 huskia, niin avopuoliso jäi vahtiin niitä kotiin ja meillä on Oulun vahvistus saapunut tänne tuuraamaan, eli Roope Halonen on nyt tänään DJ:nä. Ja Roope kanssa me ollaan tehty kans kovia trackeja mun 2 aikaisemmalle albumille, niin on kiva tälleen niin olla myös keikalla yhdessä, ollaan oltu enemmänkin studiossa vaan yhdessä. Yes. Joo, me ollaan käyty muutamalla keikalla yhdessä ihan niin kuin ympäri Suomea. Ne on ollut Lahdessa ja Oulussa ja Etelä-Pohjalla ja missähän kaikkialla me ollaan aina käyty eksymässä. Joo. No niin, mahtavaa. Mistä päin kundit on yleensäkin kotosi? Niille, ketkä ei vielä tiedä tätä. No mustahan erottaa heti äänestä, että se ei puhu niin kuin stadilainen, niin mä oon siis Oulusta lähtöisin ja asun edelleen siellä. Mä oon käynyt pikkumutkaa stadissa, pikkumutkaa Saksassa, vähän ympäri ämpäri ja nyt taas takas Oulussa. Joo. Mulla on silleen, että Helsingistähän mä oon ajanut tänne tänään ja siellä mä asun, mutta sitten mun isä on asunut Porissa Porissa, Espoossa ja sitten Saariselällä ja Ivalossa pitkän pätkän ja sitten mun suku on tuolta Pirkanmaalta Vesilahdesta. Joo. Ja sitten niin kuin sieltä osa suvusta on muuttanut Tampereelle. Ja mä oon niin kuin näitä kaikkia, niin kuin Helsinki, Espoo, Ivalo, Saariselkä, Pori ja sitten Tampere, Vesilahti, se Pirkanmaa-alue. Mä oon näitä kaikkia alueita silleen seilannut ristiin, niin sit en mä oikein osaa sanoa tarkalleen, että mihin paikkaan mä sit jotenkin identifioidun. Et mä jotenkin koen silleen, että mä oon vaan tosi suomalainen äijä, joka nyt vaan niin kuin sattuu asumaan Helsingissä. Jep, ristiin tuttu kyllä siellä itse kanssa 15 vuotta tuli asuttua ja nyt on 3 vuotta maaseudulle takaisin. Hei, minkälainen historia on Dilemmalla? Eli koska on artistiura lähtenyt niin kuin käyntiin ja niin päin pois? No mä jaan sen 2 osaan kyllä, Joo. koska mä aloin kirjoittaa riimejä varmaan 2000-luvun alussa. Nyt se on vaikea kuvitella, mutta silloinhan hip-hop oli, ja varsinkin suomi-rap oli ihan niin kuin silleen hölmöjä hommaa. Niin kuin silleen niin kuin isossa kuvassa, että löysistä housuista ja siitä tyylistä, mikä silloin oli, niin sä olit koulukiusattu niin kuin, ja niin kuin pilkattu siitä, että sä kuuntelit sitä räppiä, suomi-räppiä. Mutta mä olin siitä silloin innoissaan ja mä aloin silloin kirjoittaa riimejä. Mulla oli mun mummin vanha Panasonicin semmoinen mankkaminen. Mä laitoin kasetin ja sitten mulla oli sellainen alkukantainen mäkki siellä muomassa huoneessa silloin. Ja sitten siellä mä väsäsin jollain tosi alkukantaisella biitinteko-ohjelmalla, väsäsin biittejä ja sitten mä räppäsin niihin biitteihin niitä juttuja. Mutta se oli aika semmoinen niinku harrastus pohjalla enemmänkin silloin, että se oli mun mielestä vaan niinku todella mukavaa ajan vietettä, että siinä missä jotkut saattoi mennä pelaa jääkiekkoa tai jalkapalloa pihalle, niin mä tykkäsin tehdä sitä, että se oli semmoinen juttu mulle silloin. Ja sitten 2000, oliko se 16 tai 17, kun mä näin Cheekin Olympiastadionilla. Ja silloin mulla tuli jotenkin semmoinen, että ai hitto, että täällä hommalla voi mennä niin kuin noin isoksi ja että toi pystyy painella tuolla noin, että hitto, kyllä mäkin lähden tekemään tätä. Et se oli semmoinen niin kuin, se ei ollut niinkään semmoinen, että mä lähden seuraamaan ton tyypin jalanjälkiä, vaan se oli enemmänkin sellainen, niin kuin, että se antoi mulle motivaatio ja semmoisen vision, että okei, no mitä kaikkea mä voin tehdä ja mitä kaikkea mä voin olla, jos toi tyyppi on tuolla. Ja tämmöinen niin kuin, tämmönen homma, että ja sitten mä lähdin niinku silloin, sinä vuonna mä lähdin sitten niinku rakentaa sitä, että okei, artistinimi on tää ja ehkä tällaista musaa mä lähdin tekemään ja tälleen. Et siitä se tavallaan alkoi se itse artistius silloin, mitä siinä nyt on, jos nyt on 2020, 10 vuotta sitten melkein, niin siitä alkoi mun niinku itse se artistius niinku, ja se tie. Tuo on aika hauska juttu, koska sä oot nähnyt tämän koko suomi-räpin murroksen, kun se on ollut niin marginaalikamaa, niin kuin puhuit, ja se on ollut semmoinen, niin kuin, mitä näitä nyt oliko Raptori niin kuin ensimmäisiä
No se oli varmaan EKI, joo, ja sitten taisi olla niinku, mä en tos ihan niinku UG-skenestä tiedä, että mitäköhän kaikkea, ainakin niinku Tampereella oli semmoinen kuin Nuera, missä oli Petri Nygård silloin, että se oli kans mun mielestä jotain tosi niinku 90-lukua mun mielestä, mutta sitten kun mä en tiedä mitä kaikkea, niinku, sehän voi olla, että siellä on kuplinut jotain tosi UG-juttuja niinku joskus 90-luvulla, mä en tiedä, mutta se niinku, varmaan se niinku fintelligenssi ja se koko rähinän juttu ja cheekki ja kaikki nää, niin ne niinku pärähti mun naamalle silloin 2000-luvun alussa. Jep, ja siitä lähti sitten muokkautuu niinku oma juttu niinku enemmän voimalla eteenpäin. Ja Juu. Yes. Alright, tää nyt ei, tämähän on tää meidän kästi niinku enemmän ehkä vähän tämmönen bändijuttu, että me heitetään anyway-kyssärit tästä näin, eli onko mitään mieleen painuvinta käytännön pilaa, mitä te olette tehnyt? No sun avovaimokkaan, niin varmaan kun sä oot enemmän heittänyt keikkaa vaikka Roope kerännyt tässä vetää mitään ässiä hihasta. Onko tuo käytännön pila joku, mitä me tehdään toisillemme vai yleisölle vai? Mä voin aloittaa. No niin. Mä muistan, mä opiskelin siis madettuja musaa lukiossa. Sitten siinä alettiin niinku, joka vuosikurssilta piti järkkää sille niinku bilebändi koulussa. Sitten mä en ollut koskaan se tyyppi, joka oli kovin soittaan tai hullut tiluuttaan tai mitään tämmöistä, vaan mä olin se äijä, joka istui siinä pöydässä niiden kaikkien kovien kundien kanssa. Sitten jossain vaiheessa oli silleen, hei Helkkari, meidän pitää perustaa tää bändi. Sitten mä olin silleen, joo, perustakaa. Sitten joku päivä tuli silleen, että hei, lähdekö sä remmiin tohon? Tuossa on niinku 1, 2, 3, 4 muuta soittajat, jotka vois mennä sinne. Ne oli, tuhan messi, sä oot mukava äijä, tuhan tähän. Sitten mä oli eka keikka oli itsenäisyyspäivänä joskus 2015. Niin meidän Syna-soittaja oli just Tiernapoika keikalla, kun me jouttiin tähän soundcheckit ja kaikki muut. Joo. Niin sit mä olin että mitä sanot, jos tähän on pikkunen temppu, että laitetaan tuohon maahan makaa se syntikat. Sitten mä editoin kuvaa, jossa näkyy niinku koskettimia siitä syntikasta. Ja sit piirrän mustalla tussilla niinku siihen päälle se syntikat. Hei, synat tippui tämän soundcheckin aikana ja meni ihan mäsäksi. Mä sendasin sen meidän ryhmät. Taneli, hei, nyt kävi accidentti, että tuu äkkiä kattoo. Sitten kun se tulee niin sinne koulun saliin, se lähtee juokseen ihan täysin. Mitä helvettiä täällä on käynyt? Sitten meikä sori, se on vitsi. Sitten se on, ei oo vitsiä! Te nyrkit pystys juokseen perässä vaan ja meikä juokseen kouluun ympäri karkuun. Eli se siis osui ja uppos. Osui täysin ja uppos. Joo. Siis mä en muista onko mulla tapahtunut mitään tollaista källiä. Mun pitää nyt niinku tylsästi kyllä vaan sanoa, että en muista, että olisi tapahtunut mitään tollaista. All right, hei. Sitten keikkamuistoa, niin löytyykö, olkoon se paras kautta huonoin, mutta sanotaanko, että mieleen painuvin keikkamuisto matkan varrelta, niin löytyykö tämmöistä? No tässä on Kurikkahan, eikö sä oot tässä lähellä? No 80 kilsaa. Joo, me oltiin Kurikas ratamestariskeikalla. Ja mä muistan, tästä on joku 2-3 vuotta, ja me oltiin buukattu sinne keikalla, ja me oltiin toimitettu Teknen Rideria, niin kuin keikkaan tarvittavat fasiliteetit. Jep. Ja sitten me tullaan sinne, ja sitten se on lähettänyt, mä muistan vielä se äijä, kuka sitä baaria pyöritti, niin se lähetti mulle tosi innoissaan silleen niin kuin kuvan vielä siitä tanssilattiasta ja niistä kajareista kaikesta, että joo, täällä on niin kuin pelit ja vehkeet, että niin kuin tulkaa tänne vaan. Ja sitten mä muistan, kun me tullaan sinne, ja siellä tilan perällä on se tanssilattia, mikä toimii lavana tässä skenaariossa, niin ne kajarit on niinku sinne seinään päin. Elikkä niinku tanssilattia ja sitten siitä 5 metriä yleisöön päin, mikä on se lava, niin siinä on ne kajarit, mitkä on sinne niinku meihin päin, sinne tanssilattiaan päin. Hiffatteko? Elikkä se soi siis pelkästään meille se keikka toisin sanoen. Ja siis mä muistan vielä, että me alettiin ruuvaan niitä kajareita irti sieltä katosta, niin kuin minä ja DJ. Me ruvettiin ruuvaan niitä kajareita irti katosta ja sit sinne alkaa pikkuhiljaa, tiettäkö, yleisöä tulee sisään silleen valumaan ja sit siellä on artisti ja DJ vetää niitä kajareita sieltä katosta ruuvaa irti ja laitettiin ne, niin kuin meillä ei ole mitään muita standeja, me laitettiin ne olut semmoisten korien päälle ne
kajarit. Et se on ehkä semmoinen niinku vähän hassu juttu, mikä on jäänyt mieleen. Joutui kundit hieman improvisoimaan siinä sitten. Joo, ja siis keikkahan oli niinku loistava, mutta kyllä mä oon niinku jäänyt aina jäänyt sitä niinku silleen hymyille muistelemaan. Jep. Siis minkä takia ne nyt siis niinku, sanoko sä, että minkä takia ne oli sinne seinään päin? Se idea on varmaan ollut se, että silloin kun siellä ei ole esiintyjää, niin ihmiset menee sinne tanssilattialle ja sitten se niinku, ne kajarit toistaa sen äänen sinne. Jotain pientä voi unohtua. Joo, mutta siis niin kuin yhtä kaikki, niin eihän näistä teknisistä asioista niin kuin kaikki tiedä, että ei ole mikään dissi sitä baarin pyörittäjää kohtaan. Että se on niin kuin mukava heppu ja me ollaan oltu siellä sittemmin niin kuin useammin keikalla ja aina on ollut hyvä meininki ja niin kuin hyvä hostaus, että ei sen puoleen. Joo, ja mä kyllä allekirjoitan ton, nimittäin itse en taju tuossa tekniikassa niin kuin yhtä paljon kuin ydinsukellusveneistä. Että frendit tuossa on jeesannut aina nämä pelipensselit kuosiin, että samassa kusessa olisi sitäkin monesti oltu, jos ei olisi ollut apuvoimia tästä kyliltä. Että pääasia, että tekemisen meininki jo. Tästä tulee mieleen se, että kun mä opetin teille alun perin, että miten tuo maksujärjestelmä toimii, ja sitten mä olin kerran vähän tuuraamassa, ja sä yrität opettaa mulle, että miten se maksusysteemi toimii. Jon, siitähän ei tullut yhtään mitään. Mulla on ollut ihan päätystä päätyyn kanssa tosi outo, että bilebändien kanssa, kun on ollut jossain yrityspileissä, niin siellähän aina sattuu ja tapahtuu, niin niistä on yhden podcastin verran tarinoita kyllä varmaan, mutta yksi semmoinen varmaan tosi samantyyppinen, mitä Dilemmalla, niin mä olin just hankkinut kamerat, mä aloin silleen tekemään vlog-painotteisesti omasta artistijutusta. Niin sit mulla oli Tornio-Haaparanta-rajalla keikka uutena vuonna ja sit mä oon sitä koko päivää siinä pitänyt yllä ja sit mä pääsen sinne paikalle, katselen vähän automittaria ja sanoo, että minttu 30, mun pitää soittaa pihalle semmoisen makkarakojuus. Sitten ne on sille, että siellä on lämpät ja kaikki, että lämmin mesta. Mee sinne, vähän sormet jo jäässä, kun sinä alan soundcheckia tekemään ja katsoin, että on tuossa tuommoinen yksi lämpä laitettu, että ihan ok. Saa soundcheckin tehtyä ja tämän kamppeet siihen valmiiksi. Mee sitten tunniksi päkkärille. Tuun lavalle 5 minsaa ennen keikkaa. Aukasen läppärin. Ei tapahdu mitään. Se on ihan mustana. Sitten mä vaan silleen tuo laturis, mutta se on mennyt mustaksi ja siitä on loppunut akku ja se ei lataa, vaikka se on laturis. Mikähän homma? Sitten mä alan miettiä, alan painelle. Siinä on vaan, että akku on tyhjä. Se oli siis vaan niin jäässä se läppäri, vaikka se on laturissa. Meillä on muuten käynyt tolleen kanssa. Sitten mun piti improta se keikka ihan täpöllä. Mä nostin mun DJ-laitteet ja läppärin lattialle, jossa se lämpölaite oli sen pöydän alle. Sitten puskin sen lämpölaitteen suoraan kiinni siihen läppäriin, että se 5 minsaa saisi ladattua edes 1% siihen. Puhun vaan miksaille silleen, hätätilanne, olisiko teillä sattumalta jotakin soittaa, jos tää ei lähde käyntiin. Sitten mä joudun vetään 1,5 tunnin keikan siinä, mitä vaihtuu Suomen ja Ruotsin uusi vuosi. Aina sille lattialle, kyykkimään, biisi vaihtaa. Sitten nousta seisomaan bilettä, biisi vaihtaa taas lattialla kyykyssä. Ja se oli aivan ihmesäädön kautta kyllä. Nämähän kääntyy mun mielestä aina silleen, että kun nuo jutut tapahtuu, koska mä muistan, kun me ruuvattiin niitä kajareita irti sieltä, niin me oltiin se, että ei vittu oikeasti, me tultiin tänne ja vittu mitä perse, saatana. Tiedätkö, se energia, sehän se niin kuin mun energia on, kun joku tommonen juttu tapahtuu, tai silloin kun meillä jäätyi kanssa läppäri, me oltiin se, vittu, ja me oltiin aivan niin kuin hermona. Mutta mun mielestä noi kaikki, niin kuin, millä me nyt nauretaan, niin mun mielestä se on hauskaa, että niin kuin siinä keikkatilanteessa, niin se oikeasti ärsyttää niin paljon, mutta sitten niin kuin aika tekee siitä niin kuin oikeasti se tekee siitä aina hauskan jutun jälkeenpäin. Joo, ja mullakin se oli niin absurdi, koska tommonen tilanne, että kaikki vaan menee niin kuin päin persittä siinä. Mutta sitten pihalla on silleen mitä 4000 suomenruottalaista tyyppiä, sitten Aasiasta oli tullut muutama 100 tyyppiä sinne, niin sitten se oli ihan sairas keikka kuitenkin loppujen lopuksi siinä. Joo, sitten se vaan niinku käännetään siinä saatana voimavaraksi, että hei, että nyt tämä pusketaan niinku, tosta selvittiin, niin nyt paukautetaan semmonen keikkautus, että tuntuu ja kuuluu. Ja se on läppä vielä, että mulla on kaikki se vielä videolla, se koko keikka ja kaikki siitä.
Me ehkä palaamme tähän joskus myöhemmin sitten. Hei, nyt on pakko kysyä välikysymys. Käsitäks mä oikein, niin rundaako teidän koirat mukana? Kyllä ne on aika paljon mukana, joo. Et kun niitä on kaksin kappaleen, niin, niin se on yleensä kätevämpi ottaa ne messiin, kun hoitaa. Me koitettiin itse asiassa ottaa hoitaja nyt yhdelle viikonlopulle. Me otettiin se testiksi silleen, että se oli niiden kanssa yhden päivän. Ja meillä on siis 2 huskia. Huskihan on rottuna tämmöinen aika aktiivinen. Niillä ei ole mitään miellyttämisen halua, iso riista vietti. Niillä ei ole semmoista reviiritietoisuutta. Eli jos ne lähtee jonnekin, niin sitten ne lähtee. Ja täällä toisella on semmoinen, tää toinen on tajunnut niinku, miten pakitetaan niinku kireistäkin valjaista pois, että se osaa niinku ninjailla itsensä siitä niinku ulos. Ja tää oli ihan kasuaalisesti. Me oltiin silleen, että se oli yhden ekan päivän hoitaja. Sitten se koira päätti, että okei, nyt mä lähden näistä niinku. Ja nehän aistii, jos koirat, että jos se taluttaja on vähän epävarma tai jotain, ja sitten ne alkaa kyllä niinku jallittaa. Viemäänkö vittu litran mittaa? Joo. Ja niinku varsinkin huskit, ne on tosi älykäs rotu, ne niinku tajuu saman tien, että okei, että tää tyyppi ei ole tämän tilanteen herra nyt. Niin se oli puikahtanut sieltä niin valjaista irti ja juossut siellä, mä asun Helsingin Kalasatamassa, niin se oli vetänyt siellä rallia silleen, ja sehän ei ole lähtenyt kauas, vaan se oli vaan jallittanut tätä mun kaveria, että se oli juossut sen ympäri, tiedätkö, kieli pitkällä virnuillut silleen, tullut välin lähemmäs, kun se oli ihan silleen, että hei, tuu tänne nyt, se oli tullut välin lähemmäs, sitten se tuli just, tiedätkö, semmoiselle etäisyydelle, että sä kuvittelet, että sä voisit ottaa sitä tälleen kiinni. Ja teet sä pakittanut ja lähtenyt taas juokseen ympyrää. Ja sit se niinku sanoi mulle, että mä en ota näitä koiria enää ikinä, niinku, että mulla ei niinku mitään kontrollia näistä 2. Niin sit nyt me ollaan huomattu, että on parempi kuljettaa mukana vaan. Jep. Alright, ne on ihan köllöttelee sitten päkkärin keikaajan. Niin kuin. Ne on hotellihuoneessa. Aivan hotellihuoneessa ne on, mutta kyllä ne on aika niin kuin, kyllä ne on tosi kivoja kavereita kyllä. Mä oon ajatellut jopa, että mä tykkään niin paljon puhua niistä. Mä en nyt puhu tästä enempää, mutta mä tykkään niin paljon puhua niistä. Mä huomaan, että mä voisin niin kuin perustaa niin koira-podcastin. Ja ne on vielä niin rescue-koiria, niin mä ajattelin, että mä olisin tosi hyvä tämmöinen niin rescue-koira niin podcast-vetäjä, missä puhuttaisiin rescue-koirien kasvatuksesta ja koirien luonteista ja miten on selätetty mikäkin ongelma. Mä sanon, mä olisin siinä niin kuin tosi hyvä. Että se ehkä mä aloitan sen jossain vaiheessa. No siinä on, kato hyvä. Yksi täski lisää tuossa jatkossa. Ja nopea heitto kanssa nyt itselläkään ikinä ollut koiraa 3 vuotta, sitten otettiin Daamin kanssa valkoinen paimenkoira. Ja kyllä ne on jumala, että ne on kanssa aikamoisia veitikoita. Joo, paimenkoirat on kyllä kivoja siitä, että ne on niin semmosia lojaaleja. Ja tälleen ne on kiva rotu kyllä. Joo. Tykkään paljon. Okei, hei, nyt on tutustuttu koiriin ja kundeihin tässä. Niin nyt hypätään osion shot-kysymykset. Eli mä täältä paukutan äijille lyhyitä kysymyksiä ja otetaan vastaan lyhyitä vastauksia. Ja lähdetään sieltä Dilemma, Eka ja Roope seuraavana. Niin ensimmäinen kyssäri, lempinimesi? Mulla on 2. Mulla on mun oikea nimi on Joonas, niin sit jotkut kutsuu Jondex. Ja sit kun mulla on tää Dilemma-artistiprojekti, niin sitten siinä on sellainen hellyttelynimi, mitä käytetään kuin Dilsu. Yes. No, mulla on silleen ihan yleisesti, aina kun mä oon ulkomailla, niin musta sanotaan vaan silleen Roy nimellä, koska se on vaan yksinkertaisesti helpompi kaikille ulkkareille silleen sanoa. Sitten friendit monesti sanoo vaan joku Halonen tai jotain tällaista. Roy Halonen. Jes. Mitä rakastat? No kyllä, tätä rundaamista, keikkailua, mun avopuolisoa, mun koiria, musiikin tekoa. Ja siinä se. Irtokarkkei. Okei. Okay. Musaan teko aika hyvin, sit kans avopuolisoa. Mitähän? Foodista. Jes. Mitä tilaat baarissa? Whisky sour. Muuten aina lausun sen väärin. Eikö se ole whisky sour? Eikö sä lausuta silleen? Joo. Sour. Sen mä aina tilaa. Baarimikko sä oot hajuka, mitä se sauerit siinä on perässä, mutta oikein se oli lausuttu, on se tuttu sana. Sitten. Niin herroilta pyydettiin nappaa noin. Hei sun. Niin. Ei niin, sori, joo. Jannuna mä tilasin enempi absinttia, mutta se on kallista nykyään, niin mä tilaan pissi. Siis hetkonen, eikö absintti ole sitä jotain 90%? Se on sitä, missä on voltteja, Joo, joka laittaa pään jumiin. Varsin tydiä.
Huhhuh. Se on herkku. Se Mä oon, maistuu hyvä. mä oon kattonut, mä oon kattonut vierestä, niin kuin mitä tapahtuu, kun jengi on vetänyt sitä. Mä en oo itse uskaltanut ikinä. Joo, siinä saa niinku pöntön ripeästi sekaisin, jos tarve vaatii. No katsotaanko me absintit tänään, lähdetään alavuuden yöhön. Kuulostaa hyvää. Ja sitten 3 päivän päästä jätkät rupeaa heräilemään tuota, että pitikö on vielä keikalta. Joo, hei, pyysin, että nappaatte noin matkapuhelimet mukaan, niin kaivakaa kundit ne esille. Siis mä just sanon, toivottavasti ei ole mikään viimeisin googlaus. Hei, se on toinen. Meillä on kaksi liittyy tähän tekniikkaan, niin mä en tiedä, käytättekö te tekstiviestejä? Joo, siis harvoin, mutta käytän. Mutta on niin kuin edelleen käytössä. Kyllä. Kuka soittaa? Joonas. No ei, sitä ei vastaa. Joo, eli tekstiviestit, niin lue viimeinen tekstiviestisi. Olkoon se tullut tai lähetetty. Siis rehellisesti mulla on vaan sille mainoksia eri firmoilta tai sitten jotain paketti tullut täällä vaan. Et mulla WhatsApp varmaan jännempi. Mulla on viimeisin on Niklas Ahorinta, shoutout Niklas Ahorinta, ihan sairaan kova musavideon tekijä ja pyörittää tämmöistä niinku hip-hopille tämmöistä OTB-konseptia, mikä on ihan sairaan kova, mutta se on lähettänyt mulle viestin, että just kuvauksissa oota ja kysymysmerkki, eiku huutomerkki. Joo, ja Roope voi ottaa sieltä WhatsAppin tai jonkun, jos siellä ei ole tekstiviesteissä niin kuin mitään. No, täällä on itse asiassa aika hauska. Mä en edes halua lukea uusina, kun se on vain tuosta, mutta mulle siis soitti muusikko-kollega sille, että ootko jutellut tuo artisti Fimi, eli Filippen kanssa tässä viime aikoina? Mä että on, että me ollaan tässä soiteltu ja laiteltu viesti. Joo, kaveri on mennyt hukkaa. Vaimo tässä soitteli mulle just, että ei ole saanut yhteyttä siihen. Mä että, no tuossa se mulle viestistä ja laittelee WhatsAppissa just nyt, että siellä kaveri on ollut puhelimessa ja unohtanut vaimolle vastata ja kotona ottaa lapsia. Eli hän oli kusessa. Ja hei, sitten tosiaan kun on käännykät, niin mennään siihen niin kuin dilemmaan oikein arvasin, niin viimeinen googlauksesi. Vittu. Venä. Me pelattiin sitä sanajahtia. Ota. Kaveri heitti sinne ECU-sanan. En tiedä mitä se meinaa. Niin mä mistä kävin mä tarkistaa, että onko Ecuador suomenkielinen sana ECUlla vai onko se K:lla. Niin mulla uusi on Ecuador. Mistä mä näen mun viimeisimmän googlauksen? Mä et vaan Googleen. Joo, ja sitten vaan napauttaa siihen. Mut mä olin yhden kirjan päässä sitä Ecuadorista. Mä olisin voittanut sit ihan satkulla. Ota. Tulee semmoinen piip. No ei, täällä on Piikkiö Äänekoski etäisyys. Mä oon siis selvittänyt, meillä on yksi perjantai Piikkiöskeikka ja sitten seuraavana Äänekoski, niin mä oon selvittänyt, että paljon meidän pitää ajaa siinä välissä. Joo. Tää oli tämmönen tylsä. All right, se otetaan vastaan. Sitten hypätään takas pois teknisestä maailmasta. Mitä sinulla on liikaa? Nykyään mulla on liikaa. En mä tiedä, varmaan Bemaris koirankarvoja. Mulla on varmaan biisejä, joita kukaan artisti ei ole vielä julkaissut. All right. Sitten tämmönen, mä en tiedä muistaaks kundit tämmöistä kummankaan hommaa. Muistan. Joo, meillä on nyt. Eikö se ole ne 2 mimmiä? Joo, tai siis tää on tällainen niinku, joo, siis just se, missä oli ne mimmit aina, kun ne kummankaan niinku, niin nyt tulee Anita Hirvonen vai Päivi Räsänen? Kuka oli Anita Hirvonen? Kuka on Anita Hirvonen? Ota mä googlaan sen nopeasti. Joo, hei, nyt saa googlaa. Vaihtaanko päittäin Joo, nyt ja ja pistäkää seuraavaksi kuvaa googlaus? haulla, niin tiedätte, mistä puhutaan. Anita Hirvonen. Se Anita kyllä pitäisi vaihtaa. Meidän pitäisi nämä molemmat vaihtaa, kun tää on ollut niin selkeä. Suomalainen iskelmälaulaja. Otetaanhan me aina iskelmälaulaja mieluummin. Ja oliko Päivi Räsänen oli toi? Eikö se ole tää kristillisdemari? poliitikko? Joo. En mä tiedä, Päivi Räsäsessä olisi jotain sellaista, kun se on hemokristitty ja tälleen, niin siinä olisi jotain sellaista, sä astuisit jollekin pyhälle maalle siinä. Niin mä sanon Päivi Räsänen. Mä en sano, kun se on niin homofobikko. Tuosta täytyy sanoa, että tämä oli paras läpileikkaus meidän podcastin historiassa. Tässä kysymyksessä toi vastaus Räsäsestä, terveisiä sinne eteenpäin. All right. Muutama hassu kyssäri ennen kuin Eikö päästetään. tullut enempää kummankaan? Mä olisin voinut
hei, voidaan heittää hatusta. Niin. Hei, äänimies. Äänimies. Mulla tulee kato näitä muumioita vaan itse, niin sulla voi olla tämmöistä niinku tuorempaa kalustoa tiedossa. Tuorempaa kalustoa. Odotan, kun mä yritän miettiä että ketkä on naisia vai sallitaanko miehet tähän. No hei, siis me voidaan ottaa tää, meillä on miehisvaihtoehdot myös, niin meillä on täällä vaihtoehdot on Frederick tai Danny. No, Frederick on mun mielestä vähän näästi. Ja Danny on kuitenkin silleen, siinä on vähän enemmän meininkiä. Mut sit taas kun mietitään, että kumpi niistä on oikeesti näästi. Kummalla on ollut niitä 60 vuotta nuorempia naisia? Mut se on, tiedätkö, kyllä sä voit seurustella silleen, ei se ole mun mielestä niin paha. Silleen. Mut Danny on kuitenkin, se on mun mielestä niinku, tiedätkö, vuohi. No se on. Joo, Kyllä mäkin varmaan sanon Danny, mutta kyllä Reetustakin on hyvää kuulla paljon. Joo, ja mä kas luulen, että oma mielipide on se että kato, kun Reetullahan on näitä, kun se niitä pikkuhousuja mainostelee koko ajan, että nyt tuli 7 postissa. Että Joo, mä en fiilaa tosta. Jep, eli jos sulla olisi niin sanotusti paketti kasas, niin sun ei tarvitsisi huudella siitä liikaa. Eli Danille pisteet taas täältä juontopäätöstä. Just näin. Hei, niin oliko se äänimies, keksikö se jotain herkkua tähän vielä? Onko tää liian raaka? Ei ole, mikään tulla. ei ole liian raaka, Anna koska tulla. me voidaan leikata kaikki pois. Niin, lähisukulainen vai tyttöystävän lähisukulainen? Tuohan oli vaan puhtaasti Tyttöystävän pohjalainen kysymys. Tyttöystävän lähisukulainen. Kyllä mä tiedän, että täällä Etelä-Pohjassa on omat säännöt, mutta Mä en ole yhtään yllättynyt. Joo, ehkä me hyppäämme eteenpäin. Mistä haluat sinut muistettavan? Hyvästä musiikista. Ja toivottavasti siitä, että se musiikki on antanut voimaa ja jollain tavalla vienyt eteenpäin ja kehittänyt niin kuin suomalaista kulttuuria esimerkiksi. Yes. no mä rikon vähän sille, että siitä, miten on vienyt sitä juttua muualle kuin Suomeen. Niin international. Niin, Jep. pois Suomesta. All right. Kova. Minkä rikoksen toteuttaisit, jos et jäisi kiinni? Varmaan jonkin näköisen tämmöisen, jos pystyisi häkkää itteensä noihin niin jotenkin niin kuin noihin rahastoihin ja pörssihommia noihin, niin varmaan siellähän olisi niin kuin niin kuin loputon määrä rahaa, jos sieltä onnistuisi niin kuin kaivamaan. Tilisiirtoa. Niin kuin sieltä niin, että jos olisi niin kova häkkäri, että pystyisi sieltä niin kuin kaivaa itsellensä rahaa, mutta sitten jotenkin helpompi muoto, niin varmaan veropetos. Jep. Että et jää siitä koskaan kiinni. Joo, et ikinä jäisi kiinni. No, kyllä mä haluaisin tehdä jonkun kunnon Ocean's Eleven, semmoisen kasino- tai pankkiryöstä. Semmoinen, että siitä ei semmoinen kunnon legenda. Mutta kun ei siellä ole enää yhtään rahaa, niin siksi kaikki fyrkka on niinku digitaalis, niin siksi mä ajattelin, että toi niinku rahastohomman niinku jotenkin. No se, jos haluaa rahaa, mutta mä haluan sen legendaa siitä elämää. Silleen niin mietipä nyt niitä leffoja, miten on käynyt jossain kasinossa pankkiholvista pölliä jotain ihan hirveet, kaikkien laser. Niitten, mitä ne on, siis laserhälytysten läpi. Niin jos kuvitellaan silleen, että siellä olisi niinku fyrkkaa oikeasti vielä. Jonkun verran fyrkkaa sieltä. 1 timantti. Joo, okei. Okay. No se olisi silleen legit seikkailu. Tiedätkö, jos sä menet tonne niinku häkkäröimään, niin sähän vaan istut koneella. Ja tylsä se on keikka. Niinku, se on tylsempi keissi, että sitten tommonen niinku hemo-ryöstökeikka. Niin Se on oikein kiehtova. ehkä jopa niinku, jos ton veisi next levelille, niin tiedätkö, kun Siis joku Mona Liisan varasta. niin, ehkä toi, mutta mun mielestä niinku joku tieliikenteessä tapahtuva olisi niinku vielä hullumpi, että sä tiedät, joku rekka kuljettaa jotain ihan sairasta keissiä ja sit se kaveriporukoitten kanssa 4 autolla käytte keissaa sen niinku rekan siitä joku. Se on tämmönen ihan valtava, tiedätkö, tieliikenne. Fast and Furious meidinkin, niin ehkä sit semmonen. Kela sitten, kun sä oot joku 80 ja kerrot lastenlapsesi. Silloin kun minä olin nuori, niin mä varastin Mona Liisaa. Tästä tulee nopea väliheitto mieleen aikanaan Lahdessa, kun sieltä on itse kotoisin, niin siellä tehtiin tämmöinen, oliko se rahankuljetusauton ryöstö vai mikä, eli oli tämmöinen, oliko Launeella toi niin kuin ostoskeskus, niin ne mukamas oli kuvaamassa elokuvaa. Ja
kukaan ihmisistä, ne teki sen ryöstön ja kukaan ihmistä ei tajunnut, että ne oikeasti ryöstää, koska siellä oli kameraständit ja äijät, että sä näiden systeemien kanssa killumas ja niin päin pois. Niin siinä on ollut mun mielestä semmoinen hatunnosto. Nice. Joo, okei. Meillä on enää yksi viimeinen osio tässä, mikä on totuus tai tehtävä. Ja tää on niin kuin teille molemmille yhteinen juonittava. Kumman haluatte valita? Mehän ei paljasteta tätä ennen valintaa. No kyllä mä otan totuuden. Jes. Ja tää on niinku teille kimpas. Eli kerro joku nolostory, mitä on käynyt itsellesi tai voi myös kertoa kaverille käyneen. No me oli yläasteella, missä mä olin valmiiksi silleen vähän niinku pilkattu tyyppi. Niin me oli yläasteella semmonen niinku tanssiesitys, niinku ja siihen valittiin niinku 9-luokilta niinku tietyt tyypit. Ja mä harrastin silloin tanssia ja mä niinku jotenkin ajattelin, että mä oon niin hyvä tässä hommassa, että mun ei tarvitse käydä näillä niinku koreografian opettelutunneilla. Ja sitten on se kevätjuhla ja se tanssijuhla koittaa ja siinä on niinku koko koulu kattoo sitä hommaa ja sitten se esirippu aukeaa ja sitten mä ajattelin, ja siinä vaiheessa mä niinku tajusin, että mä en osaa tätä koreografiaa mutta sitten mä vielä kelasin jotenkin, että mä pystyn niinku vähän katsoa muita vaan. Ja sitten se biisi lähti, siinä on koko koulu tuijottaa, se biisi lähtee ja ne vetää ihan hirveätä tahtia ne kaikki muut tanssijat ja mä seisoin siinä koko koulu edessä ja mulla ei niinku mitään hajua, mitä mun pitää tehdä. Et se oli mun mielestä aika noloa. Miten tämä homma ratkesi? Lähdit sä vaan improvisoimaan vai No siis mä seisoin siinä rehellisesti niinku tyhjän panttina silleen vähän hytkyin ja se oli ihan katastrofaalista silleen. Se oli tosi noloa. Se on ollut vielä nuorena kossissa, tiukka paikka varmaan, tiedätkö? Joo, sit 400 oppilasta tuijottaa sua ja nauraa sulle. Ja sä oot muutenkin vähän silleen, et ole ehkä ihan koulun niinku suosituin tyyppi, niin se oli kyllä noloa. Joo, että täällä saa vaan vettä myllyyn lisää osastua. Joo. Joo, hei Mitäs mikä äijän noloi? Niin, onko Roopella vielä heittää tähän kylkeen? Ei mulla niinku tommoseen. Mulla yksi hassu Tinderin tarina löytyy vaan silleen, että mä olin kattonut silleen, oltiin friendien kanssa pelaa lätkää ja kattoo vähän NRiä ja sit mä silleen friendien kanssa, että hei katsellaan täältä niinku näistä mun matcheista, kelle laitaan mitäänkin. Sit siellä oli joku Mimmi on luki jotain niinku horoskoopeista sun muista ja plää. Sitten että heitä sinne jotakin ihan niinku tyhmää nuihin liittyen. Sitten mä otan viestit auki, kirjoitan joku hirveän litanian vaan liittyen horoskooppeihin. Sitten vastaus tulee, mitä helvettiä sä selität? Sitten mä aukasen profiili. Tää on muuten väärä profiili, ei tää lue mitään tommosta tuolla. Sitten siinä alkoi selittää, joo, sori, väärä profiili ja kaikki. Mut sitten Inti en, me ollaan nyt oltu 5 vuotta yhdessä kohta. Niin tää oli Enninkaan. Tiedät sille. Tää oli siis conversation starter. Mulla on jossain ne kaikki screenshotit tallessa siitä aloituksesta. Toi on kova. Mahtavaa. Ja hei, homma rupeaa olemaan hienosti purkissa ja kundit täytyy myös päästää tuonne meidän keikkalauteille. Eli itse asiassa viimeinen kyssäri, eli mitä kautta kuulijat saa tilattua Dilemman keikalle? Varmaan yksi helpoin on vaan slaidaa IG:s DM:ää. Sieltä, että baarin pitäjä laittaa viestiä, että tänne toivotaan, niin kyllä sitä kautta aika näppärästi järjestyy. Jetsulle. Ja hei, sitten meillä on aina kästin päätteeksi niin teidän artistin valitsema biisi, niin mikä tähän laitetaan kästin perään soimaan teidän tuotannosta? Perkele. Meillä tuli tänään uusi biisi, minkä nimi on Perkele. Perkele, me laitetaan Perkele soimaan. Spin that shit. All right, kiitos äijä, kun tulitte. Okei, hei, hyvä setti, kiitos. Yes. Tämä on täynnä juntei droppaamassa N-pommei. Naamoikin luureis ku aamun metro ois täynnä zombei. Eikä ne herää vaik suuhun panisi mutkan. Sähän et on rasisti, mutta tasa-arvo
arvo pelkkä vitsi uida syväs päässä. Saat olla sovinisti, jos oot muuten hyvä jätkä. Vihata, känselöinti, rakasteta, tuomita. Turpa vitun kiinni, me kannatellaan huolia. Kurkku lisää juomista, kun tunnelukot vaivaa. Ja se on uhrin vika sit kun päätät jonkun raiskaa. Tai vetää himas muijaa päähän oikein kunnolla. Ja napurit esittää, et toi sokeit ja kuuroja. Alkaa jo riittämään, kun kumarretaan pellejä, jahdata kiiltävää. Se tunne sydämessä viiltää, kun poliisi ja lanssi lähiössä kiitää. Alkaa jo riittämään perkele, missä on meidän viitat ja seppeleet. Nenä vaan päähän ja vetelee, eihän täs voi muuta kuin huutaa. MPCt kommentoimas jotain mitä tollot toistaa. Huomioi janoset miettimäs millä provosoida. Netis selaa kaikenlaista. Teinin pojat kelaa keittiössä on naisen paikka. Kiusattu vaihtaa koulua, kiusaaja vaan koulussa olkoon. Mielenterveysongelmainen terve meno pitkää jonoa. Alan tajun niitä ketkä omiin huoliin hajoo. Marssii suorin talkoo tai painaa luodin kalloon. Alkaa jo riittämään, kun kumarretaan pellejä, jahdata kiiltävää.